Hei, kunnon videokamera on tullut takaisin. Niin on tullut myös aika juoda jotain, sillä nyt on ollut varsin kuuma ja minäkin olen hikinen, joten jos mun naama kiiltää tai jotain, niin se johtuu siitä. Phoenix. Tämä ei ole sinänsä mikään uusi asia, mutta no, mä en ole kauheasti kiinnittänyt tähän huomiota ja kun otin tämän kaupassa käteen, niin totesin, että tässähän on kofeiinia. Korkea kofeiinipitoisuus, joskin jos vertaa meidän testiin tuolla Asvilla, niin tässä on varsin vähän verrattuna esimerkiksi siihen. Ja tätä, käyttösuositus enintään 4 pullollista päivässä, ja tämä on 1,5 litran pullo, joten sekin kertoo, että ei tämä kauhean. Mutta vitaminoitu kofeiinipitoinen karpalon ja verikreipin makuinen juoma. Mä halusin karpaloa. Verikreippi on vähän sellainen. Mutta tämä on hyvinvointijuoma, joten jos minä en voi oikein hyvin tämän jälkeen, niin haastan oikeuteen. Myöskin saatan käydä leffassa. En käy leffassa, mulla on leffa korkea, vaikka kuinka paljon mä saattaisin varmaan saada ilmaisen leffalippu, mutta kuka näitä tai saakeli koodia jaksoa kerätä. Sehän koko varmaan kampanjan idea onkin. Mutta miltä se maistuu? Tää on ollut kylmässä jonkun aikaa. Pitäisi maistua. Maistua tarkoituksenmukaisella. Muuten tässä edessä lukee vain karpalo, siinä ei mainita ollenkaan verikreippiä. Se verikreippi ei maistu kauheasti, sen takia varmaan sitä ei mainita. Maistuu karpalolta. Niin, mä en kattonut, onks tässä. Tässä on karpalo täys mehua, tiivistetty peräti 2%. Tässä on hedelmäsokeria. Tässä ei ole verikreippiä, siksi tämä ei varmaan mainittu. Ja C-vitamiini, niin edespäin. Ja luontainen kofeiini. Se tarkoittaa, mitä on epäluontainen kofeiini. En tiedä, mutta ihan raikkaan makunen. Siinä on semmonen sitrusmainen. Kyllä mä sen greipinkin sieltä saan, mutta se on hyvin lievä, mikä on hyvä, koska mä en kauheasti tykkää greipistä. Joo, ei paha. Mulla ei kauheasti sanottavaa. Tää maistuu greipimehulla, jossa on vissyä seassa. Sitten siinä on vähän greipimäinen jälkimaku. Ja sitten siinä on kofeiinia, niin sit voi olla tosi pirteä ja iloinen ja kaikkea. Ja voinko nyt hyvin? Ihan jees.